käydään tänään läpi passiivisen tulon lähteitä, joita käsityöläinen voi tehdä. Passiivisen tulon lähteet tulee siinä vaiheessa kyseeseen, koska ei yksinkertaisesti ole mahdollista tehdä koko loppuelämäänsä valveilla olotuntejansa töitä omilla käsillään, koska kädetkin tarvitsee joskus lepoa. Mulla on nyt 6 erilaista passiivisen tulon lähdettä, joita käsityöläinen voi käyttää omassa työssään tuomaan lisätuloa tai jopa huomattavaa tuloa mukaan siihen oman toimintaansa. Ensimmäisenä tässä mulla on digitaaliset tuotteet. Ja niitä on erilaiset. Esimerkiksi minulla on neuleohjeita myynnissä omassa verkkokaupassa. Ne on PDF-muodossa siellä. Ja prosessi niihin tapahtuu niin, että minä teen sen neuleohjeen. Sitten minun testineuloja testaa sen neuleohjeen. Sitten mä kirjoitan sen puhtaaksi. Sen jälkeen mä pistän sen verkkokauppaan, jolloin se on siellä ostettavissa. Ja ehdottomasti minun suosituin neuleohje on Olipa kerran Mekko. Mä oon tehnyt sen 3 vuotta sitten ja se on tasaisesti sieltä asti tuottanut mulle tuloa, kun sitä ihmiset käy sieltä ostamassa. Ja se myös markkinoi itseään, koska se on näyttävä mekko, se on suuritöinen mekko ja ihmiset, jotka sen tekee, niin haluaa totta kai esitellä sen sitten muille neulojille, esimerkiksi erilaisissa somen neulontaryhmissä, jolloin muutkin ihmiset, no hei, mikä tämä on tämä mekko, mistä sen saa, niin siinä ohjeessa, se on ainut ohje, joka mulla on onnistunut niin, että se on alusta asti pyörittää tavallaan itse itsensä ja oman markkinointinsa. Mutta sitten voi olla myös niitä, jotka ei ole tuottanut vielä senttiäkään ja niihin on käytetty paljon aikaa. Huono puoli näissä digitaalisissa tuotteissa on se, että sä tarvit niihin jonkun kanavan, mitä kautta se myydään. Eli se on joko sun oma verkkokauppa, josta tulee kuluja, tai sitten se on jonkun muun ulkopuolisen pitämä verkkokauppapohja, josta sen voi ostaa, jolloin sulla menee kuluja sinne enemmän siitä, että se on siellä myynnissä, ja kun se myydään, niin sitten se pohja ottaa oman osuutensa tietenkin siitä myynnistä. Mutta parhaiten onnistuessaan digitaaliset tuotteet voi olla tosi kiva lisätulon lähde. Näitä voi olla muutkin kuin neuleohjeet. Näitä voi olla vaikka erilaiset ompelukaavat tai erilaiset printit, joita asiakas voi itse sitten printata. Sitten numero 2. Verkkokurssit. Jos sulla on joku taito, minkä sä voisit opettaa myös muille, niin siitä voi silloin tehdä verkkokurssin. Mulla oli ennen tätä kirjaa, Lumottujen kirjojen kotisidon itse omat kirjasi kotona. Mulla oli verkkokurssi, jossa opetin sitomaan oman loitsukirjan itse kotona. Ja siinä oli 1 sidontatyyliä, kuinka tehdään loitsukirja. Mun kohdalla se oli myynnissä mun verkkokaupassa, mutta se verkkokurssi alusta oli niin raskas ja iso, että mun olisi pitänyt suurentaa mun verkkokaupan kaikkia juttuja, eli maksaa enemmän siitä mun verkkokaupasta, että mä olisin saanut se verkkokurssipohjan pyörimään kunnolla isolla volyymilla. Niin mä sitten päädyin siihen, että mä myin sitä sen muutaman kipaleen ja sitten mä lopetin sen myymisen ja annoin niiden ihmisten olla siellä sen vuoden, minkä mä annoin sille aikaa suorittaa ja sitten mä suljin sen, koska se ei ollut siinä vaiheessa järkevää minun ruveta suurentamaan mun verkkokauppaa sen takia, että muutama ihminen pystyy ostamaan verkkokurssin. Et se ei ollut siinä vaiheessa järkevä päätös. Mutta on olemassa semmoisia verkkokurssialustoja, jotka toimii kuten Etsy, että sinne voi ladata se oma verkkokurssin ja se itse kauppapaikka ottaa siitä sen provikan välistä, kun joku sen ostaa. Niin sekin on mahdollista. Kohta 3. YouTuben tai blogin mainostulot. Ja kuten on sanonut, että siihen mä yritän pyrkiä tällä omalla YouTube-kanavalla. Ja siihen, että pääsee YouTuben mainosohjelmaan mukaan, niin siihen pitää olla 1000 tilaajaa ja 4000 katselutuntia, olikohan vuodessa. Ja mulla on tosi lähellä se. Mä en vielä tiedä siitä prosessista sen enempää, mutta mä tiedän sen, että sitten kun siihen mainosohjelmaan pääsee mukaan, niin silloin näistä mainoksista, mitä sun siellä sivulla esitetään, niin niistä pieni prosentti tulee sulle, eli videoiden tekijälle. Ja tämä on siinä mielessä loistava keino, että jos ajatellaan, että sulla on vaikka, sä oot 4 vuotta sitten tehnyt jonkun videon,
Ja se on sulla jäänyt tonne jonnekin, jossa on semmoinen ikivihreä niin kuin materiaaliltaan, että joka ei vanhene se tieto. Sitten sä pääset siihen mainosohjelmaan mukaan. Ja ihmiset innostuukin katsomaan tätä sun 4 vuotta vanhaa videoa. Niin se tuottaa sulle, se 4 vuotta sitten tehty video, tuottaa sulle mainostuloja. Se voi tuottaa sulle mainostuloja vaikka vielä 5 tai 10 vuoden päästä, jos sä pysyt mukana siinä mainosohjelmassa. Ja ihmiset haluaa katsoa sitä sun videoa. Niin siinä mielessä se on tosi fiksu systeemi. Mulla oli aikoinaan blogi, joka oli mainosohjelmassa mukana. Ja se tarkoitti sitä, että mä kirjoitin sinne blogiin ja sitten siellä esitettiin semmoisissa bannereissa aina mainoksia. Jos ihmiset klikkas niitä mainoksia, niin sieltä kilahti mulle muutama sentti aina siitä per klikkauksesta. Eli sekin on täysin mahdollista. Siihen tarvitaan semmoinen blogi, joka on, heillä on omia määreitänsä AdSensellä. AdSense oli, mistä mulla oli se ja missä YouTubella on tämä mainostulo-ohjelma. Niin heillä on omat määreensä blogeihin, että sen pitää olla jo tietyllä tavalla vakiintunut, siellä pitää olla tietyllä tavalla lukijoita ja sen pitää olla tietyn tyylinen, jotta he hyväksyvät sen sinne mainosohjelmaan. Mutta aina kannattaa yrittää. Se ei niin kuin maksa mitään. Kohta 4. E-kirja. Mulla on tästä kirjasta e-kirjaversio olemassa. Mä laitoin sen äänikirjapalveluihin, 3 eri äänikirjapalveluun, jotka tarjoaa myös e-kirjoja. Se oli siellä jonkun aikaa, mutta mä päädyin ottamaan sen pois sieltä, koska mä tajusin, että tämä kirja, koska tässä on niin yksityiskohtaisia ohjeita, niin tämä ei yksinkertaisesti toimi e-kirjan muodossa kovin hyvin. Sitä ei jaksa sillä tavalla lukea, koska sun pitäisi, kun sä haluat lähteä opettelemaan jotakin, niin sun pitää katsoa sitä niin kuin kuva kuvalta. Niin tämä toimii paremmin fyysisenä kirjana. Sieltä ei kerännyt tulla mulle yhtään tuloa niistä e-kirjapalveluista, mutta se on mahdollista pistää se oma kirja e-kirjapalveluihin tai äänikirjapalveluihin, jolloin se, aina kun joku sen lainaa sieltä tai lukee, niin sitten siitä tulee pieni siivu taas kirjoittajalle. Toisekseen sä voit myydä omia e-kirjojasi taas siellä omassa verkkokaupassa. Eli silloin kun sä teet kerran sen työn siihen, teet sen hyvän kirjan, sä voit pistää sen myyntiin verkkokauppaan, jolloin se sitten ihminen ostaa sen sieltä ja se automaattisesti lähtee sille ihmiselle. Tai näitä voi myydä esimerkiksi siellä Etsyssä tai muissa valmiissa kauppapaikoissa. Mä teen tämmöisen kohdan 4.5. Fyysinen kirja. Ja se, miten fyysinen kirja voi tuottaa passiivista tuloa, on kirjastot. Mä voin itse asiassa tehdä, jos teitä kiinnostaa, kuinka omakustannekirja tehdään alusta loppuun, ja kuinka se saadaan tuottamaan passiivista tuloa, niin mä voin tehdä siitä oman videon, jos teitä kiinnostaa, niin laita kommentteihin, jos haluat tietää sen prosessin. Niin tähän jokaiseen kirjaan, joka painetaan ja joka halutaan kaupalliseen tarkoitukseen, niin niihin pitää hakea ISBN-koodi. Ja se on täällä kirjassa itsessään. Ja sitten, jos sitä omaa kirjaansa saa myytyä kirjastoille, niin joka ikisen kerran, kun siellä kirjastossa sitä sun kirjaa lainataan, se rekisteröityy se lainaus tämän ISBN-koodin mukaisesti. Ja siitä maksetaan lainauskorvauksia. Jos mä en ihan väärin muista, niin tänä vuonna se on ollut jotain 30 sentin, kumpaan tahansa puolen, en muista ihan tarkkaan. En ole vielä saanut yhtäkään niitä lainauskorvauksia, koska ne tulee niin jälkikäteen, mutta tiedän, että sinne on kertynyt. Mun tätä kirjaa on mennyt noin 60-80 kappaletta kirjastoihin eri puolille Suomea. Ja tiedän, että niitä on lainattu siellä. Eli mulle on ensi vuonna tulossa ensimmäisen kerran lainauskorvauksia. Ja ne aina kertyy sinne ja sitten niitä maksetaan 2 kertaa vuodessa. Sitten kohta 5. Lisensiointi eli rojaltit. Jos sä oot esimerkiksi tykkää tehdä graafista suunnittelua ja sä suunnittelet jonkun kuvion, niin sä voit kokeilla myydä sitä jollekin semmoiselle firmalle, joka haluaa vaikka painattaa siitä sun kuviosta kankaan ja tehdä siitä tuotteita. Silloin sä teet lisenssisopimuksen sille sun kuviolle. Eli siellä sovitaan summa, paljonko sä haluat siitä, ja käyttöaika, että onko se ikuisesti tämän firman käytössä vai onko se sen käytössä vaikka vuoden,
Kaikki tämmöiset sovitaan siellä lisenssisopimuksessa. Ja sitten sulle maksetaan siitä lisenssimaksua siitä sun suunnittelemasta kuviosta. Tai sitten, että onko se voi olla myös, että se on tiettyyn erään. Eli jos he haluaa vaikka 1000 kappaletta valmistaa näitä, niin se lisenssisopimus kattaa sen 1000 kappaletta niitä tuotteita, mitä siitä tehdään. Jos he haluaa ostaa lisää, niin sitten he maksaa uudestaan sitten sitä lisenssiä sulle. Ja sama toimii, jos sä oot hyvä valokuvaaja, niin on olemassa näitä stock-fotopaikkoja, mistä yritykset pystyy ostamaan oman käyttöönsä vaikka verkkosivuilleen valokuvia. Ja näitä käytetään aika paljon. Ja jos sä oot hyvä valokuvaaja ja sulla on semmoista kuvauksellista silmää, niin sä voit pistää omia kuviosi myyntiin tämmöisiin paikkoihin. Sieltä totta kai taas se paikka itsessään ottaa tietyn prosentin sieltä välistä, mutta kuitenkin, että saatat kerran sen hyvän kuvan ja sit sä voit myydä sitä eteenpäin. Ja niitä valokuviakin voi myydä niin kuin tuhansia kertoja samaa valokuvaa. Ja silloin se tuottaa sulle passiivista tuloa siellä. Viimeinen kohta 6. Affiliate-markkinointi, eli kumppanuusmarkkinointi. Ja sehän toimii niin, että esimerkiksi mä voisin ajatella itseni kohdalle, koska teen myös neulesuunnittelua, että jos joku lankafirma haluaisi mun kanssa lähteä kumppanuusmarkkinointiin, niin silloin he antaisi mulle jonkun tietyn alennuskoodin esimerkiksi, tai tietyn koodin, tai sitten mä voisin omille nettisivuilleni vaikka laittaa linkin, että hei, että jos ostat näitä lankoja, mitä mä just suosittelen tässä, tämän linkin kautta, niin siitä tulee mulle pieni prosentti siitä myynnistä. Ja ihminen, jos haluaa ostaa sen sun linkin kautta sen tuotteen, niin sitten sulle kilahtaa sitä pieni prosentti. Ihminen saa kenties alennusta, kenties pelkästään sen tuotteen. Mutta niin toimii kumppanuusmarkkinointi. Se kannattaa valita tarkoin, koska pitää aina muistaa, että mikä se sun oma brändi on ja millaisen kumppanin kanssa sä haluat näkyä. Että onko se eettisesti esimerkiksi samoilla arvoilla oleva kuin sinä olet. Koska ei kaikkeen kannata lähteä. Ihan pelkkä rahankiilto silmissä, koska ihmiset katsoo myös sen, että minkä kumppanin kanssa sä teet töitä. Ja se määrittää sitä sun arvomaailmaa, kenen kanssa sä teet töitä. Niin ne kannattaa valita huolella. Mutta sitten jos sä itse tykkäät käyttää jotakin tuotetta ja siinä on mahdollista tehdä affiliate-markkinointia siihen tuotteeseen, niin totta kai se kannattaa. Koska jos sä muutenkin jo suosittelisit sitä tuotetta ihmisille, niin miksi ei sitten saisi siitä pientä siivua välistä. Ja niin pitkään kuin se linkki on toimiva, tai se sun koodi on toimiva, ja niin pitkään kuin teillä on se yhteistyösopimus, niin pitkään se saattaa tuottaa sulle passiivista tuloa ilman, että sun tarvii sen vaikka yhden postauksen enempää tehdä töitä siihen. Tässä oli 6, melkein 7 suurin piirtein, eri keinoa, miten käsityöläinen voi saada passiivista tuloa. Ja kaikille näille yhteinen miinuspuoli, tai mikä hankaloittaa näitä hieman tai paljon, on markkinointi. Mikään näistä kohdista ei tuota sulle tuloa ilman, että sä käytät siihen jotain vaivaa ja aikaa. Eli ei vaan yksinkertaisesti ole olemassa semmoista passiivista tuloa, mihin sun ei tarvitsisi tehdä yhtään mitään sen eteen. Mutta jos sä saat lyötyä sen läpi, jos sulla on semmoinen yleisö, tai sä saat hankittua semmoisen yleisön sun vaikka someen, jotka haluaa ostaa sun tuotteita, niin silloin nämä on aivan semmoisia keinoja, että mitä kannattaa käyttää. Esimerkiksi tämä kirja, mä oon kirjoittanut tämän 2023 siis, vuosi sitten, niin kyllä mun pitää tätä tuoda esille koko ajan, että ihmiset muistaa taas, että sitä saa kirjastoistakin, olen nähnyt tuon siellä, pitääpä käydä lainaamassa. Tai sitten, että tämä on myynnissä tuolla vielä verkkokaupassa, että käympä ostamassa se itselleni. Niin kyllä sitä pitää tehdä sitä työmaata siihen, että se pysyy pinnalla. Että se ei pelkästään riitä, että mä nyt loin tämmöisen kirjeen ja mä nyt pistän sen myyntiin tonne Etsyyn. Ja sitten sä vaan oottelet ja ihmettelet, miksi ei tule myyntiä. Mutta ei se tule ilman, että sä teet siihen jotakin sen eteen, että sä markkinoit sitä tuotetta. Et markkinointi on kaiken A ja O. Myös passiivisen tulon lähteessä.
Kerro mulle, laita kommentteihin, jos sulle tulee mieleen vielä lisää passiivisen tulon lähteitä, jotka vois sopia käsityöläiselle. Näähän sopii siis melkein kaikille, nämä mitä just kerroin. Niin jos tulee mieleen jotakin, niin kerro ihmeessä esimerkiksi, että ootko sä tehnyt jotain muunlaista passiivisen tulon lähdettä. Ja jos susta tuntuu, että tämmöistä on kiva kuunnella, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen, niin katsotaan mitä kaikkea tässä keksitään vielä, kuulkaa. Hyvä, ihanaa tätä päivää ja oikein paljon onnea passiivisen tulon metsästykseen. Ei kun hei!